aivan aluksi se oli sama nimellä. Siirrytään eteenpäin ohjelmassa parempiin osiin. Meillä on Allankivi ja lupautunut puhumaan näistä viro-ottelusta sieltä 50-60-luvuilta, jotka on ilmeisesti ollut erittäinkin tärkeitä tämmöisiä vuorovaikutustapahtumia, ja ei pelkästään shakillisesti. Varmaan kuullaan siitä enemmän. Allankin nyt tässä kaikki tietää, että Allan on täyttämässä 80 vuotta ja me ovella mies. Että montako kertaa pääsee 80-vuotisjuhlia juhlimaan. Toinen 19 on virallinen päivä, epävirallinen päivä on joskus aikaisemmin. Todellinen päivä on toinen 10. Toinen 10. Katsotaan, mihin aikaan juhlat on sitten oikeasti. Toveri Muori, eli iäkäs vaimoni, kai ei halua millään hyväksyä tätä toinen 10, kun mä en kertoo. Allan ja sanotaan klubin metusalemiksi, ja mä aloin miettiä, mikä se metusalemi nyt sitten oikeastaan olikaan aikanaan. Ja löysin tämmöisen pätkän täältä internetin syövereistä, joka varmastikaan ei ole virallinen selitys. Mä luemme tässä nopeasti, mutta kun ei ole naisiakaan paikalla, niin voi ihan rauhassa siteerata. Mooseksen kirjojen alussa puhutaan vanhasta metusalemista. Hänen sukunsa oli suuri, hänelle syntyi useita poikia. On arveltu, että metusalem perheinen olisi ollut kotoisin Ararat-vuoren tuntumasta. Samalle seudulle sijoitetaan myös tarina Gilgamashista. Vanhoissa kivitaloissa kerrotaan Gilgamashin olleen hulivilja naisten naurattaja. Kyllä minäkin yritin, mutta ei kukaan naurannut. Nimi merkitsi suomeksi puun hakkaaja. Puunhakkaajien ja rakentajien kielellä puusana merkitsi suomeksi sauvaa. Niissä rakennettiin lauttoja, niiden työntösauvoja. Raamatun iäkkäämmästä miehestä on kerrottu paljon tarinoita. Yksi vanha hauska tarina kertoo Metusalemista, hänen ollessa 969-vuotias. Hän totesi kerran, että vaimo pian petiin, nyt se jöpöttää. Vaimo riesi heti Metusalemin viereen, kohta kuului, näin ihanalta se ei ole tuntunut ikinä ennen. Vanha Metusalemi tokaisi siihen, ei se ikinä ennen ole kaksin kerroin ollutkaan. Nyt kuullaan klubin Metusalemin aito esitys suomalaisista, Suomi-Viro-otteluista. Ole hyvä. Kiitos. Mä ajattelin, että jos sopii, niin puhun istuvaltani, että voin käsitellä tätä orkesteria. Kuuluvuus on täällä varmaan ihan tarpeeksi hyvää. Ja mä en tiedä, meitä on kai kolme niissä vanhoissa estimattomaltuissa pelannut vielä. Ilkka Kanko ennen kaikkea, sitten Ilkka Saren oli olitko enemmän kuin yhden kerran? Yhden. Joo, minä olin vähintään neljä kertaa, ja jos on ollut vielä enemmän, niin se johtuu vaan tämän muistisairauksien etenemistä. No, tämä teema on sikäli hankala, että tämä on tavattoman laaja. Tässä voi tietysti puhua kuinka kauan tahansa, mutta mä ajattelin, että menen vähän niin kuin kronologisesti tällaista mainita kirjaa niin kuin oppaana käyttäen. Tämä on ehkä tämä on jollakin muullakin suomalaisella vielä, mutta tämä on Male Eestis, eli Sakki Eestissä. Anteeksi, ihan mietin.
tavoitellaan semmoista 8:30 aikataulua niin mennessä valmiiksi, että luodaan tämmöinen odotusarvo tähän aikatauluun myöskin. Anteeksi, ja, joo. Niin vuonna 1965 on julkaistu tämmöinen kirja, ja näissä sen vanhan ajan, niin näissä siis viimeisessä sakkimaaottelussa Suomi jäästi, jolloin sitä loppui, niin silloin yllättäen pelattiin ensin Turussa, ja siellä onnistuin voittamaan Hillar Kärnerin, joka oli Neuvostoliiton mestaruusfinaalisti ja niin edespäin. Ja sitten kun saavuin Suomeen, niin täällä Suomeen, Helsinkiin, niin täällä minulla on ensin tämän kirjan, tämä voi olla muillakin näillä sen ajan maaottelupelaajilla, niin täällä on kauniilla käsialalla kirjoitettu, että melestukseksi Kallille ja Soomi Söbrade, Söbrade kai täytyy sanoa, V. Rostest Svenski. Nimi on melkein sama kuin sillä miehellä, jonka laivasta upposi Tsushima-salmessa, mutta siinä on kaikki, toisellakin on V ja toisessa ei V-kirjainta. Helsingissä 28.4.1906. Ja tämä on sikäli tämä hetki, juuri tuo päiväkin, niin ne oli minulle hyvin merkittäviä, koska silloin Paul Keresin ja Ivo Nein vaimot, niin ne olivat koko päivän minun vaimoni vieraana. Ja sitten niin tässä vaiheessa voi sanoa, että olen ollut Paul Keresin kanssa vähintään joku 100 tuntia, todennäköisesti helposti enemmänkin, kun ottaa huomioon ne kilpailumatkat, sitten, siis ne siirtymiset pelipaikoilta jonnekin toiselle paikkakunnalle ja sitten ne itse pelaamiset ja sitten ennen kaikkea nämä ne loppubanketit sitten, kyllä niistä tulee helposti näin paljon, mutta kuitenkin niin en ollut millään tavalla niin kuin hänen tuttavansa, hän ei seurustellut rahvaan kanssa, vaan me oli korrektiin ystävällisen kohtelias, mutta me en ollut minkäänlaista väleissä hänen kanssaan. Ja itse asiassa minulla on sellainen käsitys, että Suomen joukkoista ainoa, joiden kanssa hänellä oli tämmöiset niin kuin läheiset luottamukset välit, niin kyllähän tietysti noin niin kuin sympaattiset suhtautui koko Suomen joukkoissa ja suomalaisiin, mutta Osmo Kaila oli se, jonka kanssa hän käveli usein tuolla sitten kilpailupaikan ulkopuolella, oli joku puisto, niin siellä eri puolella keskustelmassa kahden kesken. Ja minulla on jäänyt aina epäselväksi, me on kiinnostanut erityisesti esimerkiksi juuri se, että miten tapahtui tämä Paul Keresin selviäminen sitten tästä lopullisesta, tai melkein lopullisesta, toiseksi lopullisesta neuvostomiehityksestä, kun hän oli sillä välin pelannut Hakaristilla lipun alla monissa paikoissa, ja silloin kun oli se hetkellinen neuvostomiehitys, niin ennen tämän Saksan hyökkäyksen alkoa, niin silloin hän oli sitten jo pelaamassa Moskovassa Neuvostoliiton mestaruusturnauksesta ja niin edespäin. Että hänellä oli hyvin tämmöinen niin kuin monivaiheinen menneisyys, ja ehkä Pekka Kauppala tietää jo näistä tästä asiasta niin kuin enemmänkin tai riittävästi, mutta mä en ole päässyt. Mä yritin katsella tätä kirjaa, tätä Male Eestis, eli Sakki Eestissä, niin löytää tästä niin kuin johtolankoja. Ja tästä saa sen käsityksen, että silloin kun se neuvostoarmeija vyöryi sinne taas vuonna 1944, niin että Keres oli kuitenkin niin kuin mukana kaiken aikaan niissä toiminnoissa, että häntä ei oltu siirretty syrjään ja eliminoitu. Mutta että esimerkiksi voi vetää semmoisen johtopäätöksen, että silloin kriittisenä vuosina joku 51-52, että jos hänellä olisi ollut kriisi niin kuin tämän neuvostohallinnon taholta, kun usein puhutaan sellaisista asioista, että Botvinnikin joku vetomus itselleen Stalinille ja niin edespäin. Niinpä mä kysyisinkin, että mikähän Pekan, että teidätkö asiasta noin niin kuin nyt vähän niin kuin enemmän? Kyllä voin sanoa. Juuri eilen puhuin puhelimessa Paavo Kivisen kanssa. On juuri painossa tällainen uusi 600 sivun paksuinen Keresin elämäkerta. Ja hän on juuri... Anteeksi, onko se Suomessa, mistä mä sanoin, tekeillä? Virossa. Joo, just niin.
Paavo Kivine, ei Kivinen, siis niin. Hän on itse virolainen. Niin just. Virolainen urheiluhistorioitsi ja urheilujournalisti. Joo. Ja harrastelijapöllä, mutta ei mitään mestaritasoa. No. Mutta siis Kivinen on perinpohjin juuri tähän poliittiseen taustaan perehtynyt ja saanut sitä myös dokumenteilla Moskovasta saakka. Ja hän sanoi todellakin, että Keres oli näinä niin kuin vuosina 1942-1943. Hän oli todellakin tämän Saksan miehityksen aikana yhteydessä tähän Viron kansalliseen liikkeeseen, ja, joka oli sekä Saksan että Neuvostoliiton miehitystä vastaan. Ja myös hänen kotonaan tehtiin yhtä sun toista. Eli hän olisi hyvinkin voinut päättyä jälkeenpäin teloituskomennuskunnan eteen tältä pohjalta, jos hänellä ei olisi näitä shakkia. Tästä nähdään, kuinka hyödynnyt peli shakki. Kyllä, juuri. Ja, mutta sitten, ja hän yritti keväällä 44 paeta, kuten myös tämä kaverinsa Christian Palusano Berliinin. Berliinin kisojen tämä kultamitalien mies. Mutta molemmilla nämä paot menivät pieleen. Joo, ja hän sitten joutui kohtaamaan sitten tämän uuden neuvostomiehityksen. Mutta yleensä juuri tämä, nyt sodan jälkeen tämä Neuvostoliitto, se oli hyvin urheilu- ja shakki-intoinen ja juuri ei ollut kiinnostunut niin teloittamaan tai panemaan leirille näitä näyttäviä urheilusankareita. Ja myös Palusalukin sitten siksi ja monet muut. Ja ainakin tämän Kivisen mukaan sit hänen Keresin luokse saapui NKVD, eli siis salaisen poliisin kenraali, jonka kanssa sitten kävi pitkän keskustelun, josta kukaan ei tiedä mitään. Mutta sen jälkeen asiat olivat sovittu. Joo. Mutta se, mitä myös tämän Kivinen korosti, että Keresistä ei saanut 48 missään tapauksessa tulla maailmanmestari. Hän ei saanut mennä Robotnikin edelleen. Ja tämä oli asia, joka oli itse politbyrossa päätetty ja siitä oli tehty merkintä näihin protokolliin ja jatkoimme sitten Stalin oli allekirjoittanut. Niin kuin kaikki tietävät, niin Stalin oli hyvin innostunut sakista itsekin. Kyllä, kuten myös monet muut neuvostelijat, Lenin ja Trotski. Joo, kyllä kaikki ne olivat jo. Ja Iljin Zenevski, siis tämä mestari, joka voitti juuri Capablancan, niin hän oli juuri tämä tärkeimpiä, että neuvostelun shakkielämä järjesti. Yhden kommentin lähinnä Pekalle, kun siis kysymys, että onko tämä edelleenkin tuolla Virossa niin jonkinlainen tabu, tämä Keresin toiminta Natsi-Saksan miehityksen aikana. Eli kun tänne tulee Virolle, niin mä ajattelin, että mulla on valmiina paria kysymystäkin, mutta pitääkö mun sitten, kenen kanssa pitää neuvotella, että nyt on varmasti poliittisesti korrektia näitäkin kysymyksiä. Niin, se tietenkin. Ei ole mikään. Minun käsittääkseni ei ole mikään ongelma, mutta että siitä kenties ei ole tiedetty niin tarkkaan. Mahdollisesti juuri tämä nyt niin kuin vasta lopullisesti selvittää tämän kysymyksen, mutta juuri tässähän on se, että tämän Saksan miehityksen aikana tämä poliittinen toiminta ei ollut, virolaiskansallismielisten toiminta ei välttämättä ollut Saksan myönteistä, vaan suuri osa siitä oli sekä Saksaa että Neuvostoliittoa vastaan tähdättyä, koska koko tämän Saksan miehityksen aikana nämä virolaisten kansallismielisten suhteet Saksaan vain heikkenivät juuri tämän. Kun Saksa ei tosiasiassa tehnyt mitään luodakseen pysyvää liittoa. Niin ja sitten oli vielä, että sehän olisi puhuttu. Niin mä vaan olisin tuohon, siis sen mä lukenut, muistaakseni siis Chess Baselillähän on tällainen palsta netissä, jossa on jotain historiajuttuja, mä kerrotaan aika paljon. Ja siellä muun muassa tästä vuonna 1948 maailmanmestaruusottelusta, niin siellä esitetään esimerkkejä, että esimerkiksi joku tällainen, mikä asetelma on, mutta tällainen melko selvä loppupeliasema, niin jossa Keres, joka oli tunnetusti ihan kirjoittanutkin kirjan loppupeleistä ja loppupeliekspertti, niin hän tehnyt siis semmoisia mokia, joissa nyt tämmöinen sanoi, että ei kukaan
yli 1700 lavoinen pelaaja, niin ei sitä tehty. Niin, niin kuin viittaan toisin siihen, että KGB siis yksinkertaisesti kiristi keräsiä siitä. Että... Mä huomauttaisin, että meillä on kerespäivä täällä 10.1. Puhutaan silloin keresistä, puhutaan nyt viroittamista. Mä vaan varmasti. Nyt loppuu kaikki tää spekulaatio keresistä. Tähän asiaan. Se kirja, josta puhuin, niin se on tänään. Joo, kyllä, just. Niin, joo, tässä ajattelinkaan, että niin, minua vaivaa muun muassa sellainen pään piintymä, että minä haluan ehdottomasti käyttää koko loppuikäni tästä naapurimaasta nimitystä Eesti. Ja, minut voidaan sitten kantaa lavea potkasta vielä perään, nimittäin siinä on semmoinen tausta, että kun silloin aikoinaan tuolta Pohjanmaalta sitten me lopullisesti muutin karkotettuna Helsinkiin, se oli 53, niin, mutta sattui, että tämä tapahtui jo 52, tapasin aika läheisesti Keräsin ja Kailan Helsingissä, niin tuolla rautatiehallituksessa jossakin, tai siis rautateiden, niin semmoisessa ruokaluvarakissa, missä hän oli, Keressä oli antamassa simultaaninäytöstä. Siellä me jo niin tutustuin tavallaan tuohon, tai Kailaan ja jopa Keresiin sen simultaaniyhteydessä jossain määrin. Pian sen jälkeen kysyin sitten Kailolta, että mikä hänen mielestään nyt korrekteinta, että pitääkö sanoa, onko viisalta sanoa Eesti vai sitten Viro, joka tulee sitten kollista yhdestä maakunnasta, Virumaa, joka on hyvin tyypillinen juttu eri mailla, että aina lähin maakunta otetaan sen nimeksi. Silloin Kaila siterasi sitä kuuluisaa runanpätkää, joka suomenta kuuluu näin, että Eesti mä oon ja Eestiksi mä jään, kunnes kalma mun pettävi pään. No, se on sitten eestin kielellä noin niin kuin monimutkaisemmin esitetty, mutta idea on niin kuin sama. Ja sen jälkeen olen itsepintaisesti pitänyt kiinni siitä. Ja, no, sitten yksi hyvin voimallisista syy on se, että vaikka kukaan minun sakki ystävistä niin tuskin tietää, niin minulla on ollut hyvin vahvat siteet sitten niin kuin eestiläisiin. Aivan tuollaista nuoresta koulupojasta saakka. Nimittäin kun minut lähdettiin 9-vuotiaana niin Helsinkiin, kun isäni tuolla Pohjanmaalla niin terveys alkoi horjua, niin kouluun, jossa aloitin erottajalla siellä Uuden Suomen vieressä, niin sanotussa Jyllän koulussa, Eversti Baris Jyllenbögelin koulu. Hän oli Suomen ensimmäinen lähettiläs Varsovassa itsensä Suomeen. Ja sitten Moskovassa myös, ja hänen poikansa oli Neuvostoliiton sukulaisvenelaivaston komentajan, jonka nimiä en mitenkään taas muista, niin oli hänen laivassaan lippulaivassa tulkkina, ja tämä siis Siri, miten sanot sitä ääntäänkään, Siril Jyllenbögel, ja hän oli muun muassa Raimo Hallin ja Hannu Gedon ja liekö ollut Lande Lindforsinkin opettaja Norsissa sitten myöhemmin. Että tämmöisiä lankoja menee kovasti joka suuntaan. Ja minun poikani aina raivostuu siitä, hänkin on jo yli 40-vuotias, niin hän syyttää minua mytomaaniksi, joka hankkii aina tällaisia niin kuin verkkoja ihmisten kohtaloiden ja muuta välillä. No sitten mitä sitten tähän varsinaiseen eestiläissidokseen tulee, niin kun sitten saavuin tänne Helsinkiin, niin äidilläni oli kahvilähettämö tuolla Fredinkadulla, ja sitten siellä oli muuan eestiläinen nimeltä Arnold Citron, kävi siellä usein. Ja hän meni sitten tätini, joka reippaasti 90-vuotiaana vielä elää, Irjan kanssa, niin meni sitten naimisiin. Ja meidän sukumme, tai varsinkin äidin puolta, niin uskomus on edelleen, että tämä Arnold Citron niin toimi autonkuljettajana muun muassa
tällä kenraalivesti Sjanoville, joka oli sen valvontakomission pomo täällä Helsingissä. Ja tota, vasta aivan hiljattain olen saanut, sain jostakin arkistosta tietää että ei Neuvostoliitolla ollut yhtään autoa täällä, vaan ne kuljetukset hoiti ulkoasiainministeriön auto-osastoja. Ja näin ollen tämä Arnold Citron oli töissä siellä. Ja tota, ja nyt sitten niin tota, tämä tota, linja niin kuin johti siihen, mutta sitten me saivat tyttären, jonka nimi oli on tota, Kirsti Citron, ja hän on taas yksi tämmöinen megaluokan legendaarinen hahmo Suomessa. Varsinkin miehen kanssa. Nämä liittyykö me kovasti tota, tähän näihin tapahtumiin, koska itse asiassa niin varsinaiset pelitapahtumat ja nämä kuivat siirrot, jokainen pystyy katsomaan näistä lähteistä. Hän meni sitten naimisiin sellaisen tota, Markku Koskenniemen kanssa, joka oli metsätyömies ja tota, täysin niin kuin oppimaton ja kouluja käymätön. Hän perusti hämmästyttävän teollisuuslaitoksen Tammer Neonin, ja hänestä tuli sitten Suomen työnantajien keskusliiton toiminnanjohtajaksi joksi aikaa ja yritysneuvos ja niin edespäin. Niin tässä oli sitten tämmöinen niin kuin väkevä eesti sinne, mutta sitten tullaan siihen varsinaiseen tragediaan, että sitten eräänä yönä 47, niin jo muutaman 10 metrin päässä minusta, ellen silloin joulu siellä Pohjanmaalla jälleen, niin Valpon auto pysähtyi sinne ja tämä Arnold Citron niin pidätettiin ja vietiin Katajanokalle ja palautettiin sitten tänne Neuvostoliittoon ja Pekka Kauppala on kirjoittanut sellaisen kirjan kuin Paluu vankileirien teille. Eli tota, hän on ehkä maailman suurin ekspertti semmoisella tutkimusalalla kuin Neuvostoliiton armeijassa, Saksan armeijassa palvelleiden Neuvostoliiton kansalaisten kohtalot. Ja tota, tässä kirjassa sitten suureksi riemukseni löysin, että sanottiin, että Arnold Citron, eli jotain hiljaista elämää, hänestä ei tiedetä mitään. No nyt oli niin, että sattumalta niin tälle serkulle, niin Kirstille oli, hänellä oli 200 kirjettä siltä tota, tältä Arnoldilta, he olivat tavanneet hänet, sitten oli aikavarassa vaiheessa menneet tänne Neuvosto-Eestiin tapaamaan, ja joku polkan lattialla maaten menivät tämän tämmöisen torvartiotornin tämmöisen rajoonin alueen toiselle puolelle, ja lopuksi sitten hän pääsivät tapaamaan Tallinnassakin, mutta tota, niin, kuitenkin hän ikinä saanut tota, lupaa tulla Suomeen. Tällaiset suhteet mulla niin kuin oli tuohon estiläisyyteen silloin jo varhaisessa vaiheessa. No sitten kun tota, nämä maaottelut alkoi silloin 60-luvun alussa, niin silloin tota, pääsin itse katsomaan myös sitä ihmettä siellä. Ja tota, mutta sitten niin tässä voimme, ajattelin, että itse asiassa se tämä varsinainen sakillinen puoli, jota tässä nyt sitten on jo haluttu kuulla, niin tota, vaikka sen tiedä mitä kuulemista, siinä on kyllä kaikki tietävät nämä jo ennestään. Mutta tota, nyt että tietäisi tästä eestiläisestä sakista jotakin, niin silloin tota, tulee jo ensimmäiseksi mieleen, että mikä hemmetti se male on. Ja tota, katselin sitten Googlen avulla, sieltä tuli 4,62 miljardia vastausta, mikä male on. Ja ne olivat 99,99% tarkoittivat englannin sanaa miespuolinen male. Ja tota, mutta sitten löysin kyllä, että löytää muutenkin kuin vaan etsii. Niin tota, tässä samassa kirjassa on heti jo sen ensimmäinen niin tämmöinen lause on,
jonka on kirjoittanut Ado Krenzstein, tai pitääkö sanoa Krenzstein, tai miten saksalainen sanoisi sen, ja miten eestin saksalainen sanoisi. Kirjoittanut vuonna 1823. Hän oli sellainen, joka alkoi istuttaa estiin tätä sakkipeliä. Niin hän kirjoittaa näin, että sana male tulee sanasta maleva. Sana male tulee sanasta maleva. Hyvin, erittäin hyvä selitys sillä malelle. No sitten millekä estlaiset ennen muiste omaa sojaväkeä tähentasivat, jota nimeä estlaiset käyttivät muinoin, ennen muinoin, niin sotaväestään. Meijä panemme kuulsalle sojamankulle male, sitten kolme jatuspistettä male nimeksi. Me panemme kuuluisalle sotapelille nimeksi male. Näin syntyi kuulemma male. No siellä on monia muitakin tämmöisiä etymologisia ja muita selityksiä. No sitten tässä samassa kirjassa, jota mulla on niin kuin tarkoitus käyttää sitten, kun ruvetaan tulemaan niihin varsinaisiin otteluihin ja sillä tavalla, niin ajattelin seurata niin kuin tätä male-eestishistoriaa. Niin täällä oli yksi tämmöinen niin kuin pateettinen, hyvin mielenkiintoinen runo, jonka esitettiin, estoinen runoilija Minni Nurme on sepittänyt ja se julkaistiin sitten Estissä vuonna 1947. Silloin kun Paul Keres tuli ensimmäistä kertaa Neuvostoliiton mestariksi. Ja tämä viimeinen, siinä on kolme säettä, mutta tämä viimeinen on sitten tällainen, että suur voi ollakaan väikene maa, rahvas kel visatus veres, vilte ja liivi ja koitula maa, synnimaa tervitap kelest. Eli suuri voi olla myös, tai pienikin maa voi olla suuri, kansa, joka on niin kuin kypsynyt tai veressä. Vilte ja liivi ja Koitulan maa, ne olivat tietysti tunnettuja runoilijoita. Synnyinmaa tervehtii keresiä. No, tämä teki minun tämmöisen voimakkaan patenttisen vaikutuksen. No, sitten jos ajatellaan tätä Eestin sakkihistoriaa niin lisää, niin sitten myöhemmin, kun se sitten oli semmoinen herra kuin Kösekki, niin joka alkoi keksiä sitten jotain vastineita myös. Ja kun hän oli saksalainen, niin jonkun alasaksan kielellä Schachtspiel, siinä on T vielä, huomatkaa, ei ollut Schachtspiel, vaan Schachtspiel, niin se oli sitten hän edutti Kahtimeng, mutta malesille kuitenkin tuli. No sitten Schachtstein, sakkikivi, eli tarkoittaa sakkinappulaa, niin Kahtimenk-kivi. Taikka sitten oli myös toinen vaihtoehto, Kahtimenk-prik. Ja sitten Schachtmaal, Machen, tehdä sakkimahti, Allaspitte hajamaan. Että tätä voi jokainen ruveta käyttämään, kun tekee matinvastusteista. Ja sitten aletaan tulla niihin vaiheisiin, jolloin sitten tuli noita ensimmäisiä pelejä. Niin tämmöinen ensimmäinen sakkiturnaus Tartossa pidettiin vuonna 1808, että silloin niin kuin alkoi sitten. Ja oikeastaan mä tulin tähän johdantoon myös sen kautta. Joku kysyi, että minkä takia niin oli niin kuin saksan kielellä esitettiin joku asia. Niin nythän tärkeää on tietää, jos haluaa ymmärtää näitä tapahtumia, niin nythän Estissä siellä nämä saksalaiset baronit, nehän olivat se, jotka pitivät sitä rautaisessa otteessa ja orjuudessa tätä Eestiä. Ja paljon mehän venäläiset, jotka olivat niin kuin lähinnä jättäneet sitten tämän verojen kiskuun ja muut saksalaiset hyväksi. Ja tälle on erittäin dramaattinen tausta vielä tälle asialle, että meillähän Suomessa suuri kansallissankari on yleensä ollut ja hyvin monella vieläkin, niin
niin kenraali Rüdiger von der Goltz, jonka Itämeren divisioona saapui Suomeen ja joka saattoi vaikuttaa ihan ratkaisevasti Suomen itsenäisyyteen, sitä ei kukaan tiedä. Että olisiko Leninin Venäjä, niin olisiko se yrittänyt auttaa tosissaan meidän punaisia, eli Saksan divisioona olisi tullut. No nämä on asioita, joista ei enempää kannata puhua, mutta kuitenkin kun Rüdiger von der Goltz joka tapauksessa oli meille tämä suuri sankari, niin Eestissä on ihan toisin, siellä on se vapautus ja väljäkilla, siellä on se suuri risti ja se on taas omistettu sellaiselle seikalle kuin jossa Rüdiger von der Goltz lyötiin. Hän oli siis kirosana heille. Että tällaisia ristiriitaisia asioita siinä on. Mutta just tämä saksalaisuushan oli, saksalaiset baronit, sehän oli suuri trauma tosiaan eestiläiselle, jos ihmetellään, että miksi he vierastivat saksalaisia. No sitten ilmeisesti Tallinna-Helsinki, niin ensimmäinen ottelu pelattiin vuonna 1923 ja kun se pelattiin niin kauan sitten kuin 1923, niin siellä oli kaksi henkilöä, joita vastaan minäkin olen pelannut, eli Gandolin oli sopivasti etunimi, olikohan vielä peräti Allan Gandolin ja sitten Oiva Olenius. Se oli se ensimmäinen ottelu ja sen helsinkiläiset voittivat 9-7. Silloin ei ollut mitään kovin paljon Eestissä ei ollut tämmöisiä sakki niin kuin tähtiä oikeinkin vieläkin kehittynyt siihen mennessä. Ja sitten pelattiin vuonna 1925, niin pelattiin sitten Tallinna-Helsinki jälleen ja senkin suomalaiset voittivat. Ja siellä oli sitten jälleen tämä sama Gandolin ja Olenius ja Winter, joka saattaa olla se Winter, joka oli vanhana sitten vielä klubilla, sakiklubilla. Siis se lelukauppias. Joo, tästä en ole varma, ei välttämättä tarvitse olla, mutta voisi olla. Se oli niin erittäin innokas ja hyvin vanha sokin pelaajahenki. No sitten vuonna 2005 niin Tallinna-Helsinki-ottelu pelattiin sitten myöskin. Ja silloin eestiläiset voittivatkin ylivoimaisesti 7-4. Ja nyt Eestin joukkueessa pelasi silloin vielä semmoisia Tyrn, Rinne, Nedzwedzki ja Friedman ynnä muita täysin tuntemattomia varmaan jokaiselle suomalaiselle. Ja Suomessa oli sitten suomalaisesta joukossa Terho, Lilja, Nyberg ja Braham ja niin edespäin. Ja 2007 taas Tallinna-Helsinki ja nyt taas Helsingissä voittivat 7-4. Siinä oli pelaajat suurin piirtein samaa joukkoa. Ja vielä 2008kin silloin ensuuttiin pelaamaan niin Tihiään, niin silloin Suomessa voitti 9.5-4.5. Sitten 2009, niin silloin päättyi 6-6. Ja 2008 niin oli ylioppilaiden välinen ottelu ja Eestin ylioppilaat voittivat suomalaiset 11.5. Silloin, siis vuonna 2009, silloin oli jo Böök mukana, mutta hän ei ollut, oli vasta toisella pöydällä. Ensimmäisellä pöydällä oli Ville, minä en muista kyllä häntä, neljännellä Olenius. Mikä vuonna se Olenius oli? Siis 2009. Niin, Olenius on erittäin kuuluisa henkilö sikäli, että hän oli on julkaistu näin paksu kirja, joka oli nämä venäläiset sakkimestarit, jollaiseksi sitten Olenuskin siinä vaiheessa luettiin. Niin, Olenus erosi Vakinassa palvelussa 55 jalkaväen kenraalina.
Mutta että minkähän on sosiaalisarvoissa ollut, kun vaikka 19 on hiljaa. Meillä on Nempaksu kirja, joka on äärettömän mielenkiintoinen. Se on niin kuin syntynyt tämmöisenä harrastelijana, brittiläisenä harrastelijatyönä. Ja se on sellainen kirja, kun Venäjän sakkimestarit, niin Saksassa turnauksessa internoitiin. Mm-hmm. Ja sitten ne olivat vankileirillä sitten sen jälkeen, pelasivat lujasti kuitenkin sakkia. Ja siellä oli suuri joukko näitä Venäjän, jopa Neuvostoliiton tulevia suuruksia. Ja siinä kirjassa sanotaan, että niin kuin ylivoimaisesti kiinnostavin henkilö niistä oli Oiva Olenius, joku alhaisen rangin upseeri oli epäilemättä silloin. Mm, silloin vielä ollut upseeri ollenkaan. Aivan. Mutta hän jäi Saksaan ja liittyy sitten jääkäriin. Me opiskelija, koska hän oli jossakin ylioppilaana, niin jossakin otteluissa vielä sitten myöhemminkin, tosi on. Mutta että siinä pantettiin sieltä, että hänestä tuli sitten kuuluisa henkilö kuin puolustusministeriön joku täyskenraali, kolmen leijonan kenraali. Eikö hän ollut klubin jäsen myös? Klubin jäsen, me olemme Erkin kanssa pelanneet erittäin montakin peliä häntä vastaan. Mennään nyt Viro-otteluihin päivän teema on ollut Viro-ottelu, eikä ole nyt. Niin on, olemme oli. Joku nimi ohjattaisi siihen pääpärjään, se on tipuvaliin. Joo, niin me veimme vaimoni kanssa Oleniuksen kotiin viimeiseltä klubin tältä Nia Nimmanin vuotisjuhlista. Ja taksinkuljettaja sanoo, kun olisin saattanut hänet ovelle, niin pst, kenraali ei halua, että häntä saatetaan. Ja vähän myöhemmin niin saatamme täysin sokean kenraali Valve taksiin Suomen Jugoslavia-seuran juhlasta, missä hän on perustaja ja kunniajäseniä. Koska halutaan, että siirrytään näihin otteluihin, niin me menen ohi näitä... Mennään nyt 60-luvulla, ihan suoraan. 60-luvulla, joo. Niin minua kiinnostaa nyt tietysti niin kuin kaikkia vanhoja pelaajia, jotka eivät enää pärjää sakissa, niin kiinnostaa tähän sakin tämmöinen niin kuin kulttuurihistoria. Erityisesti ja hieman olen tosin tehnyt tästä kuuluisasta Ojasen oivalluspelistä niin tehnyt tietokoneen avulla semmoisen esittelytavan, jota olen ajatellut, että sitä voisi ehkä käyttää aika laajassakin mittakaavassa jossa nämä niin sanotut koneet antavat niille arvoja. Sitten kun joku harrastelija katselee tätä, niin hänellä voi olla itsellä tietokone, hän voi sitten tarkistella näitä, ettei tarvita niitä valtavan pitkiä tekstejä lehdissä, niin varianttitekstejä enää, jotka nyt vielä riivaavat tätä. Tässä on yksi sellainen näyte, että tämän avulla voidaan sitten jonkinlainen kulttuus, jos mennään tähän Ojasen oivalluspeliin, niin voidaan katsella tästä, että mitä millainen käsitys tässä tapauksessa tällä Houdini kolmosella niin on näistä siirroista. Tämä on tosin sikäli sujunut melko huonosti, koska tämä Windows 10 ja siihen liittyvät ongelmat sitten, ne haittaa valtavasti tämmöistä työskentelyä. Meillä ei niitä osaa kukaan, koska ne eivät ole selvinneet näiden ohjelmien tuottajakkaan niistä se on niin äkkiä jouduttu tekemään. Ottelun taustallahan on periaatteessa Ari Ilmakunnassa Paul Keres, joka teki siitä sopimuksen Helsingin olympialaisten aikana. Sen
oli se henkilö Neuvostoliiton tai Venäjän sankkiliitossa, oli sitten joka sen tavallaan hyväksyi aikanaan. No, se on se syntyhistoria. Mutta tuo Ari Ilmakomissaan kuoli silloin 57 muistaakseni, niin siinä tuli viivesmä. Joo, mutta on melko nuorena kuoli. Joo. Joo, näin, näin Suomi. Mä oon täällä iso joukko semmoisia tietoja, missä ollaan niitä aikaisempia, tässä ne varsinaiset maaottelut. Yksi ajatus oli se, että me, kun me ollaan Ilon kanssa oltu niin monissa maaotteluissa siellä, niin mutta tietysti yksi juttu olisi kertoa niistä jotain hassuja asioita, että esimerkiksi tämä Ilmari Loikkanen soitti kerran Ilkalle ja sanoi, että sä muistat, että siis 15 vuotta kai sen tapahtumien jälkeen, niin sä kai sanoi Ilkalle, että sä muistatte, että kun niissä Viro-otteluissa, niin kyllä minä heti huomasin, että siellä, eli Neuvosto-Eestissä, niin, että siellä oli kaikki päin helvettiä. Mutta minä olen sitkeä mies, kesti 15 vuotta niin kuin myönsin itselleni ja vielä kauemmin niin kuin myönsin sen muille. Ja ne oli aikamoisia seikkailuja kyllä ne matkat. Ja vielä eteenpäin. Joo. Täällä on nyt sitten niin on toi 59, jolloin vaikka turha näitä on niin kuitenkaan toistella sinänsä näitä tuloksia. Voisi tietysti mennä siihen, että kun oli puhetta siitä että jotain tämmöisiä hauskoja tapahtumia, niin meidän viimeinen matkamme sinne, se oli oma luokka. Silloin kun tultiin Georg Kotslaivalla sieltä sitten pois, nehän päättyi nämä ottelut aina, ne päättyi hirmuisiin juominkeihin. Ja kun ne käyttivät ne isännät sitten tilaisuutta, että pääsivät myöskin niin kuin juomaan kunnolla. Sitten sitä juotiin niin reippaasti, että kun meitä lähdettiin sitten viemään joku Estin Sakkiliiton joku tämmöinen sihteeri, niin oli mitään saattajana Leningradiin. Ja kun oli ajettu joku ehkä parikymmentä kilometriä, niin siellä bossissa kävi niin hermoinen möykkä, niin Suomen joukkue seisoi siellä keskikäytävällä ja takoi jalalla lattiaan. Ja hän vaatii sitä valaamo. Ja sitten minun edessäni istui kuuluisa rakkimestari, että näissä vaiheissa me voin käyttää niin kuin nimiä, mutta... Miksi et voi, että on jo historiallisia henkilöitä? Yksi henkilö, joka istui edessäni, niin hän pää valahti niin kuin tähän, ja minä ymmärsin heti, että nyt tulee oksennusvirta lattiaa pitkin lujaa kohti ja nostin jalkani ylös ja tuli ja meni siihen takaisin näin. No sitten tapahtui hirmoisia asioita. Kostovski sanoi, että X kuoloo eikä kukaan tee mitään, että millaisia ihmisiä te oikein olette. Ja kukaan ei kiinnitä mitään huomiota siihen X:ään, joka teki Kostovskin mielestä kuolemaa. Kostovski tuli luokseni ja minä olin vähän nauttinut ja kehyessä kunnossa, niin minulla oli Sovjetski Sojuus Neuvostoliitto lehti, jossa oli sen sotajan rauhalehden, tai siis tämä
sen operan semmoinen loistava esitys ja siis baletti, niin oliko se baletti lähinnä. Ja Kostowski tuli ja repi nämä niin sivut siitä ja pyyhki sillä tämän herra Exen rintamusta. Ja sitten sen jälkeen niin minun ymmärtääkseni ne pysähtyivät sitten ja lavastivat jonkun semmoisen auton vikaan. Ne meni ulos ja koputti siellä auton vanteita, sieltä kuului kop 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 sieltä alhaalta. Ja sitten ne tulivat takaisin ja kääntyivät ja antoi niin kuin ymmärtää body language sillä, että nyt on autossa vika, on pakko mennä takaisin Tallinnaan. Turisussa on jokseenkin varma, ettei tämä estiläinen sakki funktionääri niin uskaltanut viedä tällaista porukkaa Leningradia. Saavumme samaan hotelliin takaisin, minne tulimme ja siellä pihalla oli sitten joitain huligaaneja ja muutama kappale. Ja yksi toinen erittäin tunnettu sakkimestari niin oli niin kuin jokseenkin tinassa siinä ja ne huligaanit jotain semmoista pientä puukkoa, kynäveitsen tapasta jotain semmoista, niin heilutti siinä tämän toisen tunnetunsakin pelaajan leuan alla ja hän ei reagannut mitenkään, vaikka se sanoi jotain siitä tyyliin, että painukaa helvettiin. Sitten tuli miliisi ja miliisi ei ottanut mitään aseita etkä muita eteenpäin esiin, vaan näytti vaan niille, että menkää tuonne aulaan istumaan. Siellä ne istui sitä kiltisti, kunnes niin sanottu musta maija, onko sanottava sitä punainen maija, niin tuli ja sillä ne vietiin pois. No me menimme huoneeseen sitten takaisin ja sitten meidän seurassamme oli, huoneessamme meitä oli kolme henkilöä, yksi niistä oli Matti Rantanen. Ja Matti Rantanen, hän oli niin teräksinen fysiikka, vaikka hän oli varmasti juonut sitä paljon kuin muutkin, niin hän oli suhteellisen hyvässä kunnossa. Ja sitten kun meitä oli kolme henkilöä, niin sitten kuului yhdestä vuoteesta joku semmoinen ja sitten kiireesti poistuvia askeleita ja sitten pitkäaikainen hiljaisuus WC:stä. Ei kun mitään, Matti Rantanen sanoi lopulta, ei alla käy katsomassa, elääkö se vielä. Ja minä menin katsomaan ja se henkilö, joka oli siellä, niin oli kylläkin tässä asennossa, nosti päänsä ja katsoi minua ilmeettömästi. Hän eli, hän oli tottunut selviämään tämmöistä tilanteesta. Ja sitten aamulla näimme, että lattialle oli tullut vaan semmoinen hiuksen hieno pieni tämmöinen vana, että hallitsi tilanteen niin hyvin kuin niissä vaiheissa on mahdollista. No sitten seuraavana aamuna sitten lähdimme tällä kertaa vesiselvinä, lähdimme kohti Leningradia ja siellä oli semmoinen onnettomuus sitten kuitenkin, että tapahtunut, että meidän viisumme oli vanhentunut ja meitä odotti kolmen vuorokauden odotus siellä Moskovasta uutta viisumia ja meidät majoitettiin sitten kylläkin korkean tasoisen hotelliin. Tänä päivänä se on kai niin korkea, että ainakaan minulla olisi ikinä enää varaa mennä sinne, eli Astoria. Niin, me olimme siellä ja sitten täällä on sihteeri, jonka matkakassa, joka oli varattu varmaan niin kuin sitä meidän heittämistä vaan sitten Leningradissa Suomen junaa, niin, se kuului hyvin äkkiä loppuun ja me keräsimme sitten omat vähäiset pennimme, kun ne oli vaihdettu pois jo kaikki, niin kuin Lena tapana, että me ostetaan vielä viimeiset tavarat, niin olimme Lirissä. Mutta hän oli tehnyt jonkun sopimuksen, tämä eestiläinen, niin sen ilmeisesti hotellin kanssa, että me saimme jotakin sianruokaa, jotain jätettä, me saimme jotain hyvin kyseenalaista ravintoa ja sillä me sitten elelimme siellä ne kolme päivää. Ja no sitten yksi tämmöinen, joka jäi myöskin mieleen ilta ajoilta, oli se, että en tiedä kuka järjesti, mutta oli se tämmöinen repäisty, niin kuin tästä repäisty, brits, ja sitten siihen joku tämmöinen joku teksti, niin se oli semmoinen probuska, jolla me päästiin jollakin pilkkahinnalla niin kuin Suomen iloisilla penneillä, niin päästiin Eremitaasiin, ja siellä sitten sitä voitiin sitten perusteellisesti sitten katsoa. Sitten kun tulimme Suomeen, niin se oli sitten aika kauhean näkyisellä asemalla, mutta kaikki selvisivät kotiin.
Ja tuota, tämä oli yksi näitä tämmöisiä tyypillisiä niitä semmoisia vodkaturismin huippuajan tuota, tapahtumia. Niin, että se haluat, että mennään otteluihin. Niin, että voi kertoa Fransin valtuusta. No, joo. No, silloin tota, tämä, niin mä en tiedä oikein, miten niistä kertoo, että kerrotaanko tota, nämä luettelut siitä, miten minkä, missä kerro pelaajat ja tulokset. Niin, sitä mä juuri ajattelin, mutta että, kukaan nyt tietää. Eesti voitti kaikki peukusia. Joo, no tota, niin hetkinen, mä katson, onko tuo nyt se ensimmäinen, jossa... Joo, ei minä ajattelin, että kun kaikki nämä tulokset ja kaikki ne pelit löytyvät internetistä ja googlaamalla helposti, niin, että meitä kiinnostaisi ehkä tota, lähinnä, niin kiinnostaisi tuo tota, nämä niin sanotut kulttuurit, eli pikemminkin antikulttuurilliset seikat, mutta ilmeisesti ei sitten. Tämä on vähän joka puolelta. Joo. Joo, no ensimmäinen semmoinen ottelu tota, niin, olikohan se sitten 59 tuolla tota, että Tallinnassa, jossa Kereskelu Suojasen kanssa kaksi tasapeliä ja samoin Uusi Bögin kanssa kaksi tasapeliä. Ne voitti Rantasen puolitoista puoli ja Rantvirt Salo no, tasan ja Arulainen Fred voitti yksi ja puoli. Tarve voitti Hellströmin 2-0, Luik Hännisen puolitoista puoli, Mikko Niemelän puolitoista puoli. Ja sitten Heuer tai Hoijer, kun se on Höijer jopa mahdollisesti, niin Heinonen 1-1. Ja sitten vielä Hermelin, joka me... Hermelin Sareen, oh, puolitoista puoli. Hermelinhän me muistamme hyvin, että hän oli Suomessa pitkän aikaa, kunnes kuoli kai täällä sitten taistelukentällä Lisakkelauda ääreen, jos muistan oikein. Joo. On siitä ottelusta viimeinen dinosaurus. Viimeinen dinosaurus, joo. Siitä porukasta. Joo. No sitten vuonna 60 niin tota pelattiin Helsingissä ja siellä Keres Ojanen 0-1-1-0 ja tässä tuli tämä maailmankuulu peli. Se Ojasen oivalluspeli niin yhtenä joka tota mulla niin kuin tässä siitä jonkin verran analyysejä, mutta tota, tämä olisi kyllä kaikkein parasta pistää perusteellisesti analysoitunaan tuohon siis tietokoneanalysoitunaan. Katsotaan se laudalla nyt tuossa. Se on käytännössä uudestaan. Se on jo ensin tietokone oli kirjassa. Suomessa Akissa julkaisi sen jälkeen pikkasen analysoitu. Kyllä, mutta niin kuin nämä tietokoneanalyysit. Katsotaan se peli. Joo. Se on hieno peli, kyllä se kannattaa katsoa. Joo. Se on hieno peli todella. Siis nämä tietokoneanalyysit, niin nehän tota, niin, nyt sanotaan niihin, mitä on aikaisemmin ollut, niin niitä voidaan laskea niin paljon syvemmälle, että jotain uutta totuutta vielä niihinkin tulee. Eikä silläkään alalla lopullista totuutta ole olemassakaan varmaankaan. Ihan Benonin päämuunnelmia mennään. Kyky Benonia. Lähti D3. Tämä on D6 kahteen kertaan peräkkäin. Joo, siinä oli juuri tota se, että tämä ei ole lopullinen. Meillä oli voittamattomia vaikeuksia sen takia, että tämä tota, tietokone ohje tai siis tota, niin kuin lähinnä Excel tässä tapauksessa, niin se tuossa tota, tässä Windows uusimmassa Windowsissa, niin tota, se ei niin kuin kerta kaikkiaan suostunut kunnolla toimimaan.
ja tota, ainakaan siinä tietokoneessa, joka... Ja sitä olisi muistanut sen verran, että tämä oli Kersille äärimmäisen harvoin. Mä en ole itse asiassa ollenkaan varannut, että olisiko se suurin piirtein koskaan elämässä nykymenania, paitsi tässä pelissä. Ehkä jossain... Ehkäpä ei pelannut tämän jälkeen ilmeistä syystä. Mutta tota, et siis tää, se on tavallaan otettava huomioon. Joo, täällä nyt taas, tota, nyt tulee katsoa F6 uudestaan. Olisiko A6? Joo, A6. Joo, tulee A4 luontevasti pitelemään. Joo. 4-5. Jaamiseen 7. Ollaan koneen mukaan ihan tasa-asemissa. Tätä myöhemmin Kalle ikään kuin muitti sanoi, että ei se tasa-asemassa olisi tarpeellista pitää kumpua hoitaa. Se on sellainen puolisiirto, niin kuin John Nansikä kutsui, tai laiskamiehen siirto. Että pistää, kun joskus voi tulla joku sakki sieltä vielä noin. Joo. Niin sitten tietokoneen analyysistä, niin juuri sen kuningaso yhden takia, niin, niin tota, tämä, se tietokoneen mielestä, sen ohjelman mielestä, jota on käytetty, niin, niin asema muuttui siinä sitten täysin tasa-asemasta niin hyvin lievästi mustaetuiseksi. Joo. Tämä muistan kuningas on kanssa ratsuvien kanssa perääntyminen puhtaasti tämän ennakoimista, se, että vaihtojen jälkeen lopuksi F7 ei shakin osuissa. Ei siinä ole mitään, käytännössä mitään muuta syytä. Mutta se oli täysin tarpeeton, siinä on paljon parempia siirtoja, mutta tämä ei ole vieläkään mitenkään ei varmastikaan, tässä kone näyttää 0,038, eli tämä lyönnin jälkeen 0,62. Nyt tulee se idea. 0,38 tarkoittaa niin kuin 38 sadasosaa sotilasta. Valkea on pieni, joo, puolen sotilaan verran tässä kohtaa. Ja ei voi vaan. Darnaistään. Tämän jälkeen asema-arvio muuttuu. Tämä on ilmeisesti virhe. Lähettiin. Sotilas lyö. Ja F6. Puolen sotilaan etua näyttää konearvio. Niin täällä sanotaan, että F6-asemasta tuota, ratsu löi D3 silloin, niin olisi ollut jo etu, torni lyö, niin 1,20 etua. Joo. Eli 1,8. Ja sitten suuria voiton niin kuin lupauksia. Tietokoneen mukaan, niin tässä on jo päivän selvä voittoasema. Tämä siinä on tärkeää. Joo. Ilmoittu.
Jami B7 jälkeen me ollaan isossa valkean edussa. Jaha. Muistaako Joose, mihin Daavi on mennyt? Mä en ole muista. En mä kyllä varmasti muista. Miksi se C6, se on näissä? Voisi olla ihan huonollinen. Kuusi moukkas on niin kuin suunnaton. Käytännöpelisääntö on ollut jonkun aikaa jo täysin selvä. On ollut, joo. Ja todennäköisesti täysin niin kuin kaikkein objektiivisimminkin. Se on varmasti riemullinen olo. Täällä oli se, niin kuin tässä en mäkökin tässä semmoista tekniikkaa, että näissä tietokoneen analyysissa, mutta oli se ongelma, että siinä ei ohjelma suostunut toimimaan äärimmäisen hitaasti. On tämä uusi Windows-systeemi, jonka kanssa on suuria ongelmia. Niin. No niin, sitten. Mihinkä sä oot loppu muuten sitten? Juolaiset eivät tulleetkaan joku päivä Helsinkiin enää, mutta miksi? Ei sitä ilmoitettu mitään. Se on 6.9. viimeinen ottelu Tallinnassa. Ja sitten noita 70 piti tulla Helsinkiin. Ja oli varannut vielä ylimääräisen päivänkin täällä, että ne olisi olleet täällä niin tavallaan niin vieraina virulaiset sitten. Ja ei tullut ketään eikä mitään ilmoitusta. Se on ihan näin. Minä vuonna tuo seikkailuottelu oli, osuiko se lähelle tätä, oliko niillä mitään kytkentää keskenään? Mä en tiedä silloin, kun tein Ojasen pöytäkirjoja, niin noita oli tutkittu aika paljonkin. Ja nehän alkoi 59 ja siellä oli hieno, että siellä oli lentokoneella se ensimmäinen meno sinne. Ja sen jälkeen tämä junareissu ja oli Ilkkarin olisi ollut mukana monissa. Sitten tuli nämä laivareissut 65-66 taisi tulla mukaan kuvio tämä Georg-Portsu. Ylipäänsä vasta koko laiva yhteisalattomassa. Se kokonaan niin, tuli silloin kuvaan mukaan 65-66 tai niitä vuosia. Ja niitä jatkoi sitten ja saattaa olla, että on siinä kun sinne vietiin jatkuvasti kaiken näköistä lahjaa, aivopaitaa ja... Se tunnettiin nimellä Vaateremissi. Suomen naiset hävisi aina säännöllisesti puolitoista puoleen. Se on kaksi naisten pöytä yleensä. Yksi. Näin naisten ja nuorten pöytä. Taisi olla kaksikin. No, Sirkka Liisa hävisi lauantaina ja sunnuntaina tuli lyhyt tasapeli. Tasapeli ja sitten koskii Vaateremissa. Ja hän on ajautunut näitä tulia siellä lahjaksi. Jotain näitä sukkahousuja ja tämmöisiä kaikkea pitää antaa. Joo. Ja sillä tavalla sitten saattoi, että siellä on ollut siis semmoista niin kuin, ollut mukana täällä Suomen reissuakin varmaan KGB, joku niin kuin, politrukki ja se on kateutta tullut sitten ja se on ehkä voinut olla se syy, että se on liian läheistä yhteistoimintaa. Ne sovittiin silloin Rakosiin, sopi 10 ottelun sarjasta ja ne piti siitä Neuvostoliitto tavallaan kiinni sitten. Että 10 ottelua pelattiin ja ne on siihen se sitten lopetettu. Ilmoittamatta mitään sen kummallisen. Rakosiin oli kuollut jo silloin. Tämmöisen tarinan, että siinä pelattiin joku etuis, että pelataan 10 pöydällä, mutta niitä pelattiinkin, oliko se 9 pöydällä, kun joku jollain
Tahran nimismies oli tuttu ja äkkiä taksilla sinne, se kirjoitti pikapassin, mutta jotenkin siinä oli kai vodkaa ollut liikaa, että ne kuitenkin myöhästyi ja sitten tuli tavaksi, että sitten on vaan 9 pöydällä. No siihen tuli naisten pöytä sisään, ei se voi ensin pesenä puolella. Mutta voisi ajatella, että alun perin olisi voittu 10 pöydästä. Se oli nuorten pöytä, eikö sai Ilkka pelannut nuorten pöydällä silloin? Joo, 5-9. Siinä oli semmoinen tilanne 5-9, että Heikki Koskisen piti tulla myöskin mukana, mutta hän oli jollekin henkilölle sopinut, että hän vie jonkun kasvilähetyksen sinne ja hän joutui tulliin ja ei päässyt eteenpäin, viikosta eteenpäin. Mä voin kertoa yhden jutun, kun pilajoukko oli Suomessa ja ainoa ylpeyspäivä käytettiin Ateenia. Sitten kun heillä oli tämä poliitikki mukana, niin tämä poliitikki pääsi puhumaan jotain sellaista, että älkää nyt ottako ihan täynnä, että sitä mitä te näette täällä, että se on vähän niin kuin sellaista häläystä ja muuta. Salme Rootare, heidän naispelaajan herrannusta, sanoi, että älä puhu tuollaista roskaa. Mä kävin Sirkkaliisen vuoden pään kotona, hän on tavallinen postineiti. Se asunto on sellainen, että virassa ei ole yhtään. Varmasti tuo GP ottaa tämmöisestä kiinni. Olikohan se muuten, oliko se silloin, jolloin ne tekivät sitten lopuksi näistä ottamista? Koska se oli juuri silloin. Niin, tai eikö se liittynyt siihen, siis on muutenkin tätä yhteistyötä. Niin RAI Moskovasta kai se lähti. Onko tässä kirjassa niin tämän viimeisen otteluun? Suomalaisen selviruolaisten välillä. Ja pelaajan luettelu. Suomalaisen kiintiötä, turistikiintiötä pudotettiin ihan. Ja sitten nämä radio-ohjelmat, mitä ne visalut ja semmoiset tuli, niin loppui ja muuta. Meillä on aika paljon turhia pelkotiloja noista Moskovan määräyksistä. Noita Venäjän sakkiliitto siinä on takana ollut. Kylmästi, ja se on sen mutta Venäjä. Ja siis monta kertaa puhutaan, että ne on saanut matkustuskieltoja, mutta ottakaa huomioon, että Neuvostosakissa oli helvetimoinen määrä maailmanluokan suurmestareita, ei he kaikki päässyt joka matkalle. Se joutui väkisin odottaa vuoroonsa. Ei se ole niin kuin meillä, että siellä, kato, siellä oli 20-30 suurmestaritason pelaajia. Kyllä. Niistä oli vaan ihan parhaimmillaan 4, jotka saa itse valita, kaikki muut se joutuu odottaa useamman vuoden, että pääsi edes yhden kerran. Joo, mutta niitä sitä tavalla rajoitettu vaan. Mutta siis Keres oli ilman muuta yksi, kyllä niitä oli vähän, koska hänellä olisi mikään paikallinen puolella byrokraatti, ei ollut sanoa yhtään mitään. Ja sehän olisi sitten hänen viimeinen reissu sitten kun vielä Kanadassa. Vancouverissa ja sitten täällä Helsingissä sitten Englannissa joka vuosi melkein Helsingissä hyvin monen vuonna ja näin muuten turhaksi. Keräspäs kyllä ulkomailla melkein. Keräspäsi ilman politrukkia. Kyllä nimenomaan, joo. Keräs oli täysin niin kuin. Eikö se ole niin, että esimerkiksi ne ei pääsi tasan yhden kerran sinne Hollantiin? Joo, 66. Ne jako voittoa VVI ja se nyt tämmöinen, joka tuli saman kuin nykyinen korostuus, mutta ei Tatastia nykyisin. Se oli varmaan heti joku muu oli menossa, mutta peruttiin ja sitten hän pääsi. Joo, näin sitä tiedä, mihin se perustui, miksi just hän pääsi. 80-luvun jälkipuolella niin pelattiin perinteisesti radiokerhon, poliittinen radiokerhon kanssa, niin tämmöinen radion välityksellä vuoro, kaksi peliä. Ja sitten se oli 88 varmaan, kun me sitten päädettiin mennä oikein paikan päälle. Ja oli sovittu radiokerhon kanssa, kun viedään PC sinne salakuljetetaan. Suurta aaretta silloin. Tuommoinen vanha IBM PC2, niin sehän mahtui just tuollaiseen isoon matkalaukkuun. Niin olisi jotakin japanilaisia vanhoja kiinalaisia kolikoita, millä ne maksoi sen. Ja niin myöhemmin kävi ilmi, että radiokerhon PC on niin Tallinnan polyteknisen instituutin voimakkain tietokone. No silloin me aloitettiin tietysti uudestaan nämä testiottelut. Joo. Olisiko sinulla 8-8 ensimmäinen? Joo. Se on varmaan joo, siellä. Se oli vielä neuvostoreikaa, olin silloin mukana jo. Mennään eteenpäin, joo. Ehkä viimeisen ottelun tuloksia jäätiin pohtimaan. Joo, olikohan se viimeinen? 6-9. Viimeinen ottelu, oletko hän? Tallinnassa 6-69. Niin, pelatitte jo. Tartti ja Tartossa. Joo, nyt tämä
Tämä kirja taitaa olla pikkusen sikäli liian vanha, mulle ehkä ostavuintakirja kirjaa, että tota... Tässä oli semmoinen vielä rikottelussa, niin tuolla ne pohjat oli, kun Allan äsken kertoi tämmöistä Helsingin Tallinna-ottelusta. Ne oli kans vuorokesinä, esimerkiksi 24 oli virolaiset olivat, tallinnalaiset olivat Helsingissä pelaamassa. Ja noin, silloin ne voittivat, ettei ei ne kaikki mennyt Suomen piikkiin silloin. Ja tota, se oli aina keväisin. Tämä keväisemmän tämä viroottelu-ketju sitten, niin se oli samaan ajankohtaan ja niinku, mitä 20-luvun pelejä oli pelattu. Et tässä on tämmöinen niinku traditio, säilytettiin tuolta osin. Toisaalta jos on sovittu 10 ottelua, niin se on hyvin järkevä, koska ilmeisesti siellä järjestelmä oli niin jäykkä, että kaikki kulki Moskovan kautta. Se oli Rakosiin, joka sen hyväksyi. Joo, oli mutta sen jälkeen, jos hän on kuollut, niin kellään ei ollut vastaavia valtuuksia. Ei tarvitse muuta kuin katsoa Tuglas-seuran historiaa, niin 50-60-luku on ollut erittäin vaikea ja se on tapahtunut niin kuin poliittisin perustein aika pitkälle. Mutta sitten oli se suojasää silloin 60-luvun puolivälissä, jolloin sitten tämä laivaliikennekin uudelleen aloitettiin 65. Joo. Oh, miten tota seuraava? Ottelut niin kuin loppuun, mutta voisi tietysti koettaa muistella jotain tämmöisiä hassuja ja tai muuten hauskoja tapahtumia siellä, että esimerkiksi me oltiin Ilkan kanssa niillä matkoilla useita kertoja sitten ja kerrankin me tultiin tuonne Leningradiin ja sieltä meidät lähdettiin junalla Tallinnaan ja semmoisessa makuuvaunussa, jossa oli semmoisia niin kuin avolavoja ja jonkinlaiset verrat edessä. Ja sitten jos jotain hameväkeä kulki siellä käytävän, niin kutitti meidän jalkapohjia. Ja sitten toinen kerta oli, kun me lykättiin Sirkka-Liisa Vuorenpään kanssa Ilkka ja minut, niin samaan makuuvaunun hyttiin. Se oli 3 kerrosta näitä petejä ja siellä me sitten tämä estiläinen vastafunktionääri sanoi, että kun me vähän vierasettiin sitä ajatusta, että Suomessa ei ole niin tapana tämmöinen tunnissa, niin hän vaan sanoi, että kyllä se siitä, että olette vaan rahulik, niin kaikki menee hyvin ja niin menikin. Ja siellä me oltiin sitten tosiaan kolmessa kerroksessa. Sitten yksi tapaus oli se, että siellä oli musiikki, soi koko ajan, että olisiko vastustaja pannut vitsiä satua, mutta että vastustaja pannut musiikin päälle, että me ei saatu nukuttua, että mä kuvannut se lainkaan. Kyllähän siellä tapahtuu kaikennäköisiä juttuja. Silloin kun me aloitettiin se kun mä olin ensimmäistä kertaa mukana, niin oli ei ollut jo otteluita aikaisemminkin, niin oltiin Pärnössä, niin siellä oli se on sotilaslentokenttä ihan vieressä. Ja siellä oli aivan hirmuinen melu, kun ne koneet nousi aivan vierestä melkein. Sitten me mentiin Ilkan kanssa, sitten vähän katsomaan kaupunkia ja me ryhti menemään sen pikkujoen yli sinne toiselle puolelle. Se oli mistä venäläinen kaupungin osa, että meitä katsottiin kuin marsilaisia siellä. Sen takia, että ei ollut tapana, että tuollaisia kapitalistimainen ihmisiä tulee sinne. Ja se oli varmaan jyrkästi kielletty juuri sen takia, se oli varmaan sotilasaluetta. Ja ne ihmetteli, kuka uskaltaa kumminkin tulla. Ja me sitten kuitenkin mentiin ja ei tapahtunut sen kummempaa, että me tultiin pois sieltä, mutta sitten illalla, niin sitten jossakin yhteisessä ruokailussa, niin sitten joku kertoi, sitten joku suomalainen johtaja, jolle oli sitten annettu tehtäväksi, niin sanoi, että sitten ei saisi niin kuin omin päin lähteä kävelemään kaupungille, että tämä vaan sen takia, että kukaan eksyisi. Ja kaikki tommosia pikkuhauskuksia oli paljon. Niin. Jos ennosta maaottelusta saa irti enempää, niin olisi
sitten vielä yksi sakki kontakti, eli mä aukeasin valentuun liittyen, kun aina kutsuttiin suomalainen. Niin mä voisin niistä vähän kertoa. Joo, koska tässä ensin Tallinnassa vuonna 69 ja siihen oli tuo Eero Böök kutsuttu. Muistan vielä, kun mä kysyin Böökiltä, että miten hän sitten valmentaa, että vaahtopää kävelyä. No se se, että se yritti keskeyttää sen tuloksen? No ei, ei. No mä en tiedä sitten, jos mennään vaan tulokset, mutta... Mutta sen turnauksena voitti Leon Stein, joka on, oli vahva suurmestari ja jopa niin vahva, että Helsingin ylipäiskirjassa 61 ensimmäisenä päivänä toisessa mestarissa Suomihan voitti minut. Joo. No, kun meillä on vielä valkea, niin se oli tietysti ehkä niin kuin, aivan merkityksen tiedä. Ja sitten toisena oli Keres ja niin poispäin, ne ei puhe. Ja sitten viimeisen Eero Böök, 2,5 pistettä. Joo, kyllä tämä on se turnaus, jossa Böök kirjoittaisi, että se kesken noin puolivälin turnausta yritti keskeyttää turnauksen. Joo, joo. Lääkäri sanoi, että... Niin, se oli ihan terveellinen semmoinen. Sitten Tallinna 7-1, niin Paul Keres voittaja Tau toisena. Ja Heikki Vesterinen oli 12, 16 pelaajasta ja 5,5 pistettä, siis kohtalainen tulos kuitenkin. Ja sitten taas Tallinna 7-3, Heikki Vesterinen taitto tällä kertaa viimeisenä 3 pistettä 15, voittaja oli Tau. Ovaa seuraa. Sitten 75, Yrjö Rantanen, yli saanut kutsua. Ja toiseksi viimeisenä 5 pistettä 15 pelistä. Jäljessä vaan Hernandez Kuupa ja voittaja oli taas kerjessä toisessa paskeliitosta. Että aika kovaa seuraa oli. Sitten on 77, Poutiainen 13, 16 pelaajasta. Kohtalaisena oli 5,5 pistettä 15. Siinä voitti elämänsä parhaan pelin Romanichin ja vastaan sitten Ranskassa. Joo, hän voitti sen toisen tulleen Romanichin. Tau oli taas voittaja. Sitten Tallinna 79, Yrjö Rantanen oli viimeisenä 2,5 pistettä 16. Petrosen voitti. Ja sitten Tallinna 85, niin Yrjälä 12-15, tulos oli 5,5 pistettä, voittaja Don Maatto. Ja kun näitä osaattialistoja kävin läpi, niin löysin sieltä 13 sellaistakin, siis suomalaista oli se 13 pelaajien kanssa on eri yhteyksissä pelannut. Kovia turnauksia. Tämä kaikki perustuu tähän turnauskirjaan, joka tehtiin 85. Joo, no mulla on koko satsi ja viimeinen palattiin 87. Se voi kyrätys. Ja sitten kirjallisuudesta yleensäkin niin on olemassa. Niin se tehtiin siis jokaisesta tehtiin. Tässä menee tällainen turnauskirja, joka on turnauksessa. Keressä teki turnauskirjan tästä. Vuonna 48 maailmastorusturnauksesta. Sitten on Walter Hoyerin tämä Meijekeres. Venevitoin kirja, kyllä tässä on paljon juttua. Ja sitten Keresin valitut partiit on olemassa. Ja sitten hänen erinomainen lehtorikirjansa Praktische Ensemble. Joo, tota on tutkittu myöskin. Omassa luvassa. Viralan kirja vielä. Niin vaati Keresistä. Niin on semmoinenkin. Siinä on ehkä vielä jotain muuta, mitä täällä tykkyy hyllystä. No mitä sieltä sä pelasit aika paljon ilmeisesti tuon Pilar Kerneriä vastaan vai? Kyllä, pelasin. Ei kovin paljon, mutta vähänkin vastaan. Joo, tuossa vähän se Viro-ottelussa juuri. Viro-ottelussa juuri, niin monta vastaan Pohma Kärnän. Ja se voittaa tarven kai voitin puolitoista puolin. Enimmäkseen kuin yppikunnan tappi. Minä meistä varmaan ennenkin on
jolla käden kanssa on muutta vasta 90-luvulla. Niin. Kärnallistaran on kirja kanssa. Niin Kärnallistaran on kirja kanssa. Eikö Kalle Kiikkala on kanssa jossain vaiheessa? Kyllä. No, muun muassa minä voitin Kalle Kiikin sitten tässä, kun ruvettiin uudestaan pelaamaan Essi Suomen maaotteluita, niin mä voitin Kalle Kiikin 1,5 vuotta. Se ottelu pelattiin Kellokosken sairaalassa. Semmoinen kuin kunnan ruumus. Tästä olisi ollut poistettua. Oliko tämä Toni Öim? Tonihan oli KGB-agentti. No näin sanotaan. Ja hän tunnusti itse mulle, kun mä löydytin häntä oikein paljon. Hän tunnusti, että kyllä hän teki. Hän voitti kirjassa. Kaunis tytär. Niin kaunis mies missä. Agenttina, koska Toni Öim voitti kirjassakin maailmassa. Ja semmoista kerrottiin, että ei se itse niitä siirtoja pelannut, että se Gunnar Uusi teki ne siirrot. Mutta sitten Gunnar Uusi kuoli, Toni Öim otti osaa uudestaan kirjassakin maailmestorille ja voitti taas. Aivan kaksi. Hän löysi tietysti uuden saman veroselle vielä paremmin. Sanottiin myöskin, että Gunnar Uusi olisi pelannut sellaiset niin tekniset asemat tasapeleihin, missä ei ollut voitomahdollisuuksia. Tämä on yksi taika, minkä mä olen tullut tässä. Niin kuin omat pelinsä? Ei, kun siis hän saa jo keskittyä niihin peleihin, missä on voitomahdollisuuksia. Tämä on tietysti järkevää työjakoa. Mä saisin mun tuolta. Mielestä ei muista pelejä Uusia vastaan maailmassa. Oli siinä kova valta, että hän esimerkiksi pääsi vaikuttamaan nuorten pelaajien, ennen kaikkea naispelaajien mahdollisuuksiin esimerkiksi tulla Suomeen. Tai naispelaajien mahdollisuuksia. Siitä mä läheltä löydettiin. Joo, no Jari Ilvest on tässä 10 vuotta sitten julkaissut muistelmateoksessa, ja hän ei kovin paljon Ilvestä puhu, mutta siitä kyllä pystyy olla aika paljon rivien välistä lukea, kun hän on syntynyt 65 suurempi. Ei vaan, ei kun 63. 63, joo. Joo, ja niin, että siitä kyllä rivien välistä voi lukea, että hän oli yleisesti innottu. Toni Öim oli yleisesti innottu juuri. Heikko mies mennäs tulla itse. No tämän valtansa takia. Ilves ei mitenkään anna ymmärtää, että hän on siitä itse kärsinyt. Päinvastoin Ilves sanoi, että itse asiassa hän hyötyi siitä, että hän oli estiläinen. Ja että Toni Öim ainakin osittain saattoi jopa vähän auttaa häntä, mutta hän liinotti sen että noin yleisesti sen vallan takia. Kolme nuorta naista otti mun kanssa keskustelua ja kaikilla oli sama kertomus. Erillisenä tilanteena Sigmatissa. Uut sanoi mulle, herrakko oli mukana, että sä et taida täältä lähteä kun raudoissa jo vasta parin vuoden päästä, mutta se olisi ihan sama. Toi on niin periaatteellinen asia. Kiviaho mainitsi Turussa käydyn maaottelu, oliko se 63 vai 64, jompikumpi se oli, koska mä muistan itse, mä olin Sakin harrastaja toisen luokan koepelaaja, niin mä menin jo sitten Turun satamassa käydyn otteluun katsomaan tätä maaottelua ja näin siellä ensimmäistä kertaa kuuluisia sakkimestareja on muun muassa ja Alma Kiviaho siellä ja ihmettelin, että taisi voittaa kyllä, mutta ihmettelin, miten voiko noinkin pelata. Minun onnistui voittaa siellä Neuvostoliiton finaalin, mestaruusfinaalistin. Joo, mutta siis mä kerron tämän siinä mielessä, että ajatellaan, että nämä on niin pienen superpiirin tapahtumia tämmöiset maaottelut, niin kyllä siellä oli hirveästi väkeä ja minä sakkiamatöörinä tulin ihmettelemään, että näkyy rankimestareita on. Turun kaupungin talolla. Se oli mun mielestä satamassa pelattiin jossakin. Pöykkö, oliko tuossa vaan satama ensin? Joo. Se pieni korjaus tuon hallin niin aikaisempaan puheeseen, että Iläkärni ei koskaan pelannut Neuvostoliiton mestaruusturnauksen sen finaalissa. Hän pelasi ainoan kerran, hän pelitteli niissä, siellä on nämä semifinaalit, niin edespäin pääsi, mutta ei hän finaalissa koskaan pelannut. Paitsi vuonna 1967, kun pelattiin yli 100 pelaajan avoimena 13-kierroksisena turnauksena, niin silloin hän oli mukana. Mutta se ei ole finaali samassa mielessä kuin nämä oikeat finaalit. Ivonen ei ole kerran pelannut finaalissa.
Ivon pelannut, siis oikeassa finaalissa. Se on ainoa niin kovanaama siitä mielestä. Se on. Sitten löi Steinin silloin, että hän pääsi finaaliin 2 matkassa. Mä puhuin heidän Ivon pojan kanssa pitkään, mutta sen liittyy bisneksiin, mitä mä vähän konsultoin. Että nyt joka tapaa kysyy, miten isä jaksaa. Kaikki terveisiä. Isä jaksaa kulmaa aika hyvin, mikä tekee temppuja, mutta edelleen jaksaa ihan hyvin. 84 vuotta. Joo. Tuomaksen kanssa puhuin pitkään, semmoiset varmaan puolen tunnin puolen. Sitten niitä soloisempia tarinoita esimerkiksi sellainen kuin Lembit on. Aivan pelaajan. Loistava pelaaja. Hän hyppäsi ikkunasta vai miten se oli? Ja viidennestä kerroksesta. Niin just joo. Iivo ainakin kunnioitti häntä pelaajana. Niin just joo. Sanoi, että on todella lahjakas. Joo, ja oli todella sitä myös. Niin. Siitä, kun mulla ei ole mitään kompetenssia arvioida sitä, niin uskon, että näin on. Piti sitä traagisia. No mikä oli Iivo näin tarina Suomen valmentajaksi? Kertokaa. Sehän oli Keresin mukana silloin 60-luvun lopulla Suomen. Mä olin Keskusäkkiliiton hallituksessa ja mä kävin hänen kanssa näitä neuvotteluja kyllä kun hänet. Se oli vaan liiton päätös, että halutaan valmentajia ja Iivoa kysyttiin ja Iivo suostui, että ei siinä sanota, että en minä nähnyt mitään politiikkaa tai mitään muuta, vaan että hän oli käytettävissä. Eikö se ollut aika vähäistä se tullut? Se vähäistä. Mä olisin toivonut, että hän, ja sitä puhuttiin liitossakin, että se Iivo olisi kouluttanut valmentajia, mutta kyllä se Iivo valmennus oli sitä, että hän otti jonkun lopputehtävän aseman ja esitti sen, että miettikää mitä on Valkean paras seuraavaksi. Ei se kyllä yksinkertaisuutta. No näin, sä et ollut mukana silloin, kun minä olin tässä mukana, kun se meni. Että koko ajan, kun hän nyt oli valmentaja, niin mä kyllä olin koko ajan siinä piirissä mukana. No ei se kyllä ollut silloin alun, mutta se on ihan sama, että tämä on mun muistikuva, jossa on musta eri tavalla hyvä on. Joo, no mä kuitenkin siellä aluksi Kivenkaduahan me pääasiassa oltiin, niin. Ja toki muuallakin, mutta siellä. Tämä oli yksi osatekijä siitä, jota muun muassa Oxfordissa paljon kritisoitu, mutta oli paljon muutakin. Oli paljon muutakin. Mä itse tunsin hyötyväni eniten siitä, mitä kaikkea hän kertoisi paskista ja kerellistä. No ilman muuta näin joo. Mutta mä sanoisin just niin kuin Ilkka aloitti tämän, että se oli niin kuin sillä tavalla melko vähän hyödyllistä, niin meillä oli liitossa kyllä paljon selvästi isommat toiveet siitä, mitä se sitten oli. Hän aika paljon keskittynyt, niin kuin mä sanoin, niin jotain konkreettisia asemia sanoi, että mikä tässä nyt voisi olla hyvä. Niin kuin Jose sanoo, että hän hyötyy eniten, kun hän kertoo jotain tämmöisiä niin kuin taustatarinoita, niin kuin varmaan hyötyikin. Vanhan sanotahan on, että menee suurmestarin kanssa kahvialle, niin siitä nousee sun sakkitaito kaikkein eniten. Ja ihmetellät, miten niin, mutta kyllä se ajattelutapa, että minkälaisille vitsille naurataan, minkälaisia kerrotaan, niin se on vähän, suurmestari kertoo erilaisia vitsejä. Mutta kyllä me Ivon kanssa ihan konkreettisesti jatkuvia, kun me kuitenkin viikoittaisin tavattiin, niin kyllä nyt jatkuvasti sellainen kuin ikään kuin jatkokertomuksena myöskin tutkittiin avausmuunnelmia ja muuta, ettei siinä kyllä tällaista oli. No siis Ivohan on tietenkin niin kuin hirveän sakkitietävä ihminen ja tosiaan, että hän tuntee niin kuin maailmanmestaruustasolla asioita, että mun mielestä ei se liiton valinta, että kysytään neitä niin kuin valmentajaksi, ei se niin hirveän umpipökkö ollut. Että sanotaan, että silloin kun oli Kari Rahkamo oli puheenjohtajana, niin hän usean otteeseen kertoisessa klitoluksessa sanoi, että meillä on näin vahvaa kaupunki kuin Pietari tässä vieressä, että meidän pitää saada siitä joku hyöty meidän omalle sakkielämällämme. Mutta ei se konkretisoitunut kylläkään, mutta hän yritti sitä ihan oikeasti. Et nyt se Petri on nyt järjestämässä muun muassa juhannusmatkaa sitten ja
päitähän nyt on avattu. Ja yritetään päästä siitä eteen. Otetaan viimeinen kysymys Allanille vielä. Allan, mikä oli sun paras peli näissä Viro-otteluissa? Mitä siinä tapahtui, kuinka siinä kävi ja ketä vastaan? Oliko paha pisteeksi? Mun täytyy niitä kiusasin vastaan, että tilanne on se, että jos on pakko sanoa, että me voittanut yhtään peliä. Tämä ei ole tarkoitukseni, että se on tämmöistä vastausta. Ei kyllä. Minusta tuntuu, että en sitten yksikään jäänyt sillä tavalla niin kuin muiden yläpuolella. Mutta siinä viimeisessä ottelussa, missä olin mukana, aika pelattiin Suomen ja ylipäänsä se oli viimeinen kaiken kaikkiaan siinä sarjassa silloin, niin Turussa, niin siellä voitin tämän Hillar Kärnerin tämän, joka oli silloin Neuvostoliiton mestaruusfinaalisti. Pitäisi vähän katsella ylipäätään millaisia, oliko niissä hyviäkin pelejä. Kyllä me muutamia voitin, mutta joku tasapeli, mutta enimmäkseen hävittiin. Mutta yksi kiinnostava juttu on, että tällä kävi klubin turnauksessa, niin tällä kävi niitä estiläisiä, se oli Mai Narva ja hänen niin kuin, sitten sekundanttina seuraajana oli Merike Röhtova niin kuin esimerkiksi sanottuna. Ja olisiko hän ollut sen suurmestari Boris Rytovin leski, tämä Merike Röhtova. Joka tapauksessa niin ne Tromsøn sakkivaltuusto siitä mielestä siellä palasi kolme tätä perheenjäsentä. Siellä oli Triin ja Mai Narva ja sitten vielä tämä kessä sitten se Regina vai Regina se äiti joo. Että ja sitten kun katselin sitten ja että se oli sinänsä niin kuin niin rotaan nuoria vielä ne tytöt niin katselin että aika suuri sensaatio, mutta en kovin häppösti pärjännyt 42. ja sitten mä huomasin katsottua missä Suomen joukkue oli 96. niissä olympialaisissa, että ja minua on huvittanut sellainen ajatus, että kun ensi kesänä vuoden päästä juhlitaan taas niin kuin Narvan taistelua, niin on kai suurikin juhlat siellä, niin mä joskus aina mietiskellä, että jos pistäisi näiden sakkikoneiden analysoimana niin tämän niin sanotun Narvan taistelu, joka käytiin siellä Tromsøssa. Eli nämä äiti ja kaksi Narvaa ja sitten niillä oli joku neljäs vielä, isä Holmenthal ja Jaana. Joo, kyllä. Ja ikävä kuulla tuon nimi, kun mä sain turpaan niin häneltä siltä Jaan Narvalta. Ajattelin, että ihan, että toi on taas niitä vanhoja eläkevaareja, jotka on pantu pelaamaan niin alaiselle pöydälle. Ja sitten mä aloin kaukseni huomata, että kyllähän taitaa vähän osata sakkia. Ja tuli semmoinen suljettu sisilialainen, jonka mä hyvin hitaasti, mutta varmasti hävisin. Ja sitten mä katselin kotona, että mikä tyyppi se oikein oli, ja se oli fidemestari Jaan Narva. Ja taisi olla tuon Merikän aviomies luultavasti. Se mikä minua on askarruttanut sitten sen jälkeen jatkuvasti, niin oli kohtalaisen tunnettu neuvostolainen suurmestari Boris Rytov. Hän ei kyllä ollut suurmestari, mutta minä olen aina väittänyt, että suurmestari aina se on kukkumottu. No joka tapauksessa Hän ei erittäin hyvin, mutta hän ei kyllä ollut suurmestari. Joo, no joka tapauksessa tämä Rytov oli ilmeisesti tämä Merike Rytovin aviomies kai. Ja mihin se hän on sitten kadonnut, kun minä olen löytänyt noista venäläistä lähteistä tämän isäriittovista mitään tietoja sitten. Hei, hyvä. Kiitoksia, Allan. No joo, vain vaikeita nämä tämmöiset kysymykset. Kun materiaalia on valtavasti, niin sen seuraaminen
on aina haastavaa. Me saatiin paljon tästä illasta, mä uskon, ja jatkamme perinteitä. Kiitos. Salo.